Niin, Mendeli tässä on tämmönen New Astro City -kabinetti. Tässä ajattelin näyttää sinne tämmöstä peliä kuin Shock Troop. Perkele, tämä oli kyllä Rage of the Dragons, laitetaanpa se tonne. Tämä piti näyttää, niin Shock Troopers, tuota niin, ottaanpa oikea kasetti täällä. No, perkele. Noniin, joo, se minne. Ottaan, tämä on vähän tämmöstä laittaa tonne, että te kyllä näette sitä, että tuolla on niin pimiä, mutta uskokkaa pois, että tonne se kasetti vaan laitetta. Saapahan, en minäkään näe tonne mitään. Joku valo pitäisi tähän laittaa. Ei ristus, että on hankala. No. Ei millä. Pitäisikö me leikkiä leikata vähän tästä videosta pois, kun menee naurettavan kauan yhden kasetin laittamiseen. No niin, en minä jaksa katsottava. Ei se olisi hyvä, jos laittais päällekin tuosta. Tuolta. Vähän se hurissee, vaan se aika paljon auttaa, kun sulukkee tuo luukun tosta. No niin. Joo. Neokeo logo ja kaikki. Tää on tuoli alla ja aika hyvää tää intro tässä. Tosin tää kamera on kyllä paska, kun tää meinaa ruveta blurraamaan tota kuvaa, vaikkei mitään säätä. Sitten kun vähän zoomaa eteen tai taaksepäin, niin sitten se menee se blurri pois. Vähäksi aikaa ainakin. Tää varmaan hommataan uusi kamera jostakin, mutta tämmöstä peliä. Sitten jos jostakin kolikon löytäis, niin sais sen pelin vähän niinku käänti. Tuonne se johonkin laitetaan. Se on vähän tiukka tuo kolikko aukko tossa, että se on Saiyajinin kolikolle suunnattu. Mä modasin sen näille 20 sentin kolikolle, vaan ne on vähän liian isoja nuo kolikko. Noin. Noin se meni sinne sitten. Krediitti tuli. Tuolta kun painetta, ottapa nuo kasetit vittuun tosta. Tuolta kun painetta, niin ei tapahdu mitään, mitä vittää, eikä jää, mä olin aloittanut sen. No niin, niin se menee jo tätä How to Play -video taas tossa. Joo. Joo, muuten vähän overscannia, tossa pitää ottaa noita avaimia tältä alta, että saa tuo control-paneeli auki. Tämä se on hauskaa puuha. Sitten kun näkis jotakin, että saa laitettua tuo avaimen tonne, pitää mennäkin kyyryyn tänne alle. Tuolta se löytyy, sitten väännetään tuosta. Otetaan täältä tää toinen avain. Sitten mahdollisimman pian hukattaa ne avaimet. Niin täältä paneelilta löytyy sitten nuo monitorisäädöt. Niin jos näyttää, että on vähän overscannia tai jotakin, niin niitä saa tästä täältä säädettyä sitten tällä viisin. Kun ei liikkaa säätele, niin hyvää tulle. Ja on muutama tommonen, mitä ei välttämättä niin paljon kannata säätä. Niin katsotaanpa tätä peliä. Mä oon muuten japaniksi tässä mulla asetettuna, että osa noista teksteistä on japania. Se ei saa kyllä säijettyä jostakin englanniksi, en minä ole jaksanut vielä laittaa, kun eipä näissä tämmössä ammuskelussa hirvienä yleensä juontaa. On näin jotakin pientä. Yhdellä käällä pitää kameraa ja toisella koittaa pelata, niin eihän tästä vittyäkään tuu, mutta tuota noin, niin tämmöstä. Tämä on muuten hyvä peli. Suosittelen, jos on joku emulaattori itellä, niin vaikka sillä koittaa. Sori, että on tää mun kameratyöskentely vähän tämmöstä, mutta ajattelinpa vähän näin niinku tiilistellä tätä, näin niinku internetitse teille kaikille. Moikka!